Saat ajaa risteykseen liikennevalon ollessa vihreänä. Kun ajat liikennevalosta suoraan, sinulla ei ole väistettävää liikennettä. Aja kuitenkin turvallisella tilannenopeudella, jotta pysähtymisen voi tehdä turvallisesti tilanteen muuttuessa. Huomaa! Suojateen käyttäjällä liikennevalo on punainen. Kun liikennevalo vaihtuu keltaiseksi, risteykseen ei saa enää ajaa. Mutta jos olet ohittanut pääliikennevalon ja valo vaihtuu keltaiseksi, saat ajaa pois risteysalueelta. Ennakoi liikennevalon vaihtuminen keltaiseksi. Valon ollessa punainen risteykseen ei saa ajaa. Sivulta tulevalla valo on nyt vihreä. Kun punaisen valon alapuolelle syttyy keltainen valo, saat lähteä liikkeelle. Valon ollessa vihreänä saat ajaa. Vaikka liikennevalo edessä on vihreä, voit joutua väistämään heti kääntymisen jälkeen. Huomaa, jalankulkijan valo on vihreä, kun kääntyvä auto saa vihreän valon. Varmista jo ennen kääntymistä, onko suojatien valo vihreä. Pyöreän liikennevalon ollessa vihreä, saat kääntyä vasemmalle. Mutta sinun on väistettävä vastaan tulevaa liikennettä. Odota siis vastaan tulevaa autoa. Lisäksi kääntymisen jälkeen sinun on myös väistettävä kevyt liikenne kääntymisen jälkeisellä suojatiellä. Kun käännyt risteyksestä nuolivalon palaessa vihreänä, sinulla ei ole kääntymisen jälkeen väistettävää kevyttä liikennettä. Vihreällä nuolivalolla vasemmalle käännyttäessä sinulla ei ole vastaan tulevaa väistettävää liikennettä. Monissa risteyksissä tavallisen valon viereen on asennettu lisänuolivalo. Vihreä nuoli sallii oikealle kääntymisen, vaikka päävalo on punainen. Saat kääntyä oikealle valon ollessa vihreänä. Kun pyöreän vihreän valon viereen syttyy vihreä nuolivalo, on oikealle kääntyminen täysin esteetöntä. Suoraan ajavilla valo voi olla punainen, mutta nuolivalo sallii oikealle kääntymisen. Saat ajaa oikealle myös pyöreän liikennevalon ollessa vihreänä. Tällöin sinun on väistettävä kääntymisen jälkeistä kevyttä liikennettä.